Rakas vapahtajamme Jeesus Kristus, kiitos siitä, että sinä puhut meille sanasi kautta. Kiitos armolahjoista, jotka sinä olet antanut seurakuntiin. Kiitos siitä, että sinä pidät huolta ja johdatat. Herra, me pyydetään sitä, että armolahjat saisivat enemmän tilaa ja ihmiset uskovat sinun omasi, uskaltaisivat niitä käyttää, mitä sinä olet antanut. Herra, siunaa tämä hetki, siunaa jokaista katsojaa ja kuulijaa. Jeesuksen nimessä, aamen. Jumalan rauhaa jälleen ja tervetuloa mukaan tähän lähetykseen. Aiheena on profetoimisen armolahja, niin kuin täällä ensimmäisen korintolaiskirjeen 12. luvussa jakeessa 10 sanotaan, että Jumala antoi joillekin profetoimisen lahjan. Tämä profetia, profetoimisen lahja, profetoiminen on kreikan kielellä, Uuden testamentin alkukielellä profeteuo. Eli alkuosa pro, sen yksi merkitys on puolesta tai jonkin edessä. Eli se on jonkun puolesta puhumista, siis profetoiva puhuu Jumalan puolesta. Se on julki puhumista, se on jonkun edessä puhumista. Hän puhuu ihmisten edessä Jumalan puolesta, Jumalan tahtoa. Hän julkaisee Jumalan tahdon. Myöskin tämä pro voi tarkoittaa ennen tai edeltä käsin. Ja profetioissa saatetaan myöskin ennustaa tulevia asioita. Ensimmäisen korintolaiskirjeen luvussa 14, heti luvun alussa sanotaan, tavoitelkaa rakkautta ja pyrkikää saamaan hengellisiä lahjoja, mutta varsinkin profetoimisen lahjaa. Jumalan sana kehottaa meitä tavoittelemaan armolahjoja ja nostaa erityisen aseman profetoimisen lahjan. Se olisi hyvin tarpeellinen seurakunnille ja se on tarpeellinen tänäkin aikana. Tässä samassa luvussa 14 ensimmäistä korintolaiskirjettä tässä käsitellään joitakin asioita tästä profetian lahjasta. Mutta sitten on syytä huomioida se, mitä jakeessa 29 sanotaan tuonne 30. ensimmäiseen jakeeseen asti. Profeetoista saakoon 2 tai 3 puhua ja muut arvostelkoot. Mutta jos joku toinen siinä istuva saa ilmestyksen, vaietkoon ensimmäinen. Sillä te saatatte kaikki profeetoida toinen toisenne jälkeen, että kaikki saisivat opetusta ja kaikki kehoitusta. Jotkut ovat olleet ihmeissään näiden jakeiden kanssa, kun ensin sanotaan, että profeetoista saa vain 2 tai 3 puhua samassa kokouksessa, mutta sitten sanotaan, että te saatatte kaikki profeetoida toinen toisenne jälkeen. Siis tarkoittaa samaa kokousta, koska he puhuvat toinen toisensa jälkeen. Mutta silloin ei huomata sitä, että profeetta on eri asia kuin profetian lahja. Profeetan tehtävä on seurakuntavirka, josta Efesolaiskirje puhuu. Luettelee 4 seurakuntavirkaa. Ja taas sitten profetian lahja on armolahja. No kyllä profeettakin profeetoi, mutta käytännössä se ero on siinä, että profeetta saarnaa. Hän saarnaa profeetallisia puheita, sitä kaikkea, mitä profeetan tehtävään ja profetian lahjaankin saattaa kuulua. Mutta taas profetian lahja, profetiat ovat lyhyempiä ja siksi sanotaan, että te saatatte kaikki profeetoida toinen toisenne jälkeen. Perusteluna on se, että kaikkien tulisi saada opetusta ja kaikkien tulisi saada kehotusta. Nämä eri
tehtävät ja virat on syytä erottaa toisistaan, että me ymmärrämme Jumalan sanaa. Ja profeetoista 2 tai 3 puhuu samassa kokouksessa, kun ne ovat pidempiä puheita, niin siitä tulee jo pitkähkö kokous. Ja muut arvostelkoot, muut profeetat pystyvät seuraamaan sitä Jumalan antamaa sanaa, jota profeetta tuo esille. Meneekö se oikein ja meneekö se ihan sen mukaan, mitä Jumala puhuu. Tämä profeetoiminen tunnettiin jo vanhan testamentin aikaan. Se oli käytössä vanhan testamentin aikaan, niin kuin profeetan virkakin oli käytössä. Ja Joelin kirjan 2. luvussa, jakeessa 28-29, ennustaa ja profeetoi tästä tulevasta hengen vuodatuksesta ja seurakunnan profetian lahjasta ja profetoinnista. Joel sanoo näin: näiden jälkeen minä olen vuodattava henkeni kaiken lihan päälle, ja teidän poikanne ja tyttärenne ennustavat, vanhuksenne unia uneksuvat, nuorukaisenne näkyjä näkevät, ja myös palvelijain ja palvelijattarien päälle minä niinä päivinä vuodatan henkeni. Tämä lahja oli käytössä jo vanhan testamentin aikana, mutta erona oli tämä, että Herra vuodattaa henkensä kaiken lihan päälle. Siis kaikkien uskovien päälle, jotka seurakunnassa ovat. Vanhan liiton seurakunnassa oli uskosta osattomia ihmisiä ja heillä ei ollut toivoakaan saada profetian lahjaa ennen kuin he antavat elämänsä Herralle, tulevat uskoviksi. Mutta uudessa liitossa kaikki ovat mahdollisia saamaan pyhän hengen kasteen, eli täyttymään pyhällä hengellä, ja sitten saamaan ja vastaanottamaan näitä armolahjoja. Tässä puhuttiin pojista ja tyttäristä, vanhuksista ja nuorukaisista, palvelijoista ja palvelijattarista. Eli se ei riipu sukupuolesta, ei iästä, eikä yhteiskunnallisesta asemasta, kuka voi saada näitä armolahjoja ja tätä profetian lahjaa, vaan Herra tahtoo jakaa kaikille omille. Kiitos Jumalalle, hän on tasapuolinen. Filippuksellakin oli 4 tytärtä ja heillä kaikilla oli profetian lahja. Ja täällä 4. Mooseksen kirjassa, luvussa 11, jakeessa 25 ja 29, kerrotaan myöskin tästä samasta asiasta. Tämähän tapahtui jo Mooseksen aikaan. Herra astui alas pilvessä ja puhutteli häntä, otti henkeä, joka hänessä oli, ja antoi sitä niille 70 vanhimmalle. Kun henki laskeutui heihin, niin he joutuivat hurmoksiin, mutta sen jälkeen he eivät enää siihen joutuneet. Ja sitten Mooses sanoi: oi, jospa koko Herran kansa olisi profeettoja, niin että Herra antaisi henkensä heihin. Sanotaan monta kertaa, että ei ollut mahdollista saada muuta kuin suuret kansanjohtajat, kuninkaat ja profeetat tätä profeetian lahjaa, mutta Mooses sanoi eri tavalla. Hän toivoi, että koko Herran kansa olisi profeettoja. Ja tässä nämäkin monet ihmiset saivat tämän lahjan. Tämä profetian lahja, sillä on monenlaisia tarkoituksia. Otetaan esille muutama. Se rakentaa, kehottaa ja lohduttaa. Siis tämä ei ole pelkästään sitä, että ennustettaisiin tulevia asioita. Se on ehkä profetian lahjassa vähemmistönä se, ne profetiat, jotka ennustavat tulevia. Sitäkin tapahtuu kyllä, mutta pääasiassa muuta. Rakentaa, kehottaa ja lohduttaa ensiksikin. Ja toiseksi profetian lahja ojentaa ihmisiä parannukseen. Ja kolmanneksi se opettaa. Niin kuin tuossa luin korintolaiskirjeestä, että kaikki saisivat opetusta ja kaikki kehotusta. Ne sisältyvät tähän. Ja sitten neljänneksi se välittää johdatusta ja myöskin tietoa tulevasta. Niin, se ensiksikin rakentaa.
Tässähän sanotaan ensimmäisen korintolaiskirjan luvussa 14, että profetoiva puhuu ihmisille rakennukseksi, kehotuksi ja lohdutukseksi. Profetoiva rakentaa seurakuntaa. Ja Jumala tahtoo rakentaa seurakuntaa myöskin tämän profetian kautta. Tämä rakentaa on oikodomeo. Oikoshan tarkoittaa taloa. Ja se rakentaa tämä profetian lahja ihan niin kuin rakennetaan taloa. Kun me ryhdymme rakentamaan itsellemme tai toisellemme taloa, niin me pyrimme rakentamaan lujan, kestävän talon. Ja me tahdomme rakentaa myöskin laadukkaasti. Että se kestäisi. Ettei se sortuisi lyhyen ajan kuluttua. Ja joskus aina tulee rakennustieteessä ja taiteessa semmoisia kausia, että rakennetaan huonosti. Mutta jälkipolvet sitten huomaavat, että tämä ei kestänyt. Tästä tuli huono. Ja sitten otetaan ainakin toivottavasti siitä opiksi ja rakennetaan toisella tavalla. Näin on myöskin hengellisessä elämässä, että on tarkoitus rakentaa kestävää, semmoista, joka kestää iankaikkisuuteen asti. Kiitos Jumalalle. Israelissa taloja rakennettiin kivestä, ne olivat kivisiä taloja ja ne kestivät vuosisatoja. Kun kävimme Kapernaumissa, näimme vieläkin siellä niitä raunioita. Ne eivät olleet ihan maata myöten vielä sortuneet nekään talot, jotka 2000 vuotta sitten siellä olivat pystyssä. Ja joissa myöskin jossakin niistä Jeesus asui. Näimme siellä Pietarin ja Andrean talon myöskin. Ja siitäkin oli paljon vielä seiniä pystyssä. Me olemme Kristuksen asumuksia. Me olemme hänen rakennuksensa ja häntä varten meidät on rakennettu ja tarkoitettu. Siksi profetian lahjan tehtävänä on välittää uskoa, lujittaa meitä, tehdä meistä vahvoja uskossa ja Herran omana. Niin että voimme seistä vaikeissakin tilanteissa Jeesuksen puolella. Tämä on profetian lahjan tarkoitus. Mutta myöskin se kehottaa. Raamattuhan sanoo, että Pyhä Henki on puolustaja ja siinä käytetään sanaa parakleetos. Se on puolustaja ja auttaja. Ja sitten kun puhutaan, että profetian lahjan kautta tulee kehotusta, niin se kehotus on parakleesis. Se on sama sanaa. Pyhä Henki tahtoo tehdä ihan samaa kuin mitä profetian lahjalla pyritään saamaan aikaan. Siinä parakleesis-sanassa on se alkuliite on para. Ja sehän tarkoittaa olla jonkun vieressä tai se tarkoittaa sellaista rakkaudellista neuvomista, jossa ollaan toisen vierellä. Ei olla yläpuolella. Ei myöskään alapuolella, vaan tullaan toisen vierelle. Ja parakleesis, se kleesis viittaa kutsumukseen, se on kutsumista. Eli parakleesis on lähelle kutsumista. Kutsumista lähelle Isää, lähelle Jeesusta, lähelle Pyhää Henkeä, hänen omakseen ja häneltä voimaa saamaan. Ja sitten sanoin tässä ensimmäisessä merkityksessä tätä profetian lahjaa tai sen tehtävää, että se myöskin lohduttaa. Rakennukseksi, kehotukseksi ja lohdutukseksi. Paramyytia on se lohdutus ja sehän tarkoittaa tyynnyttämistä, rauhoittamista. Lohdutuksen kautta ihminen tyyntyy ja rauhoittuu. Profetia hoitaa ihmisen sisintä. Ja Herra puhuu sinne meidän sisimpäämme. Jesajakin sanoi näin, lohduttakaa, lohduttakaa minun kansaani. Tämmöinen lohduttava profetia, se muistuttaa ihmisille Jumalan rakkaudesta.
hänen pitkämielisyydestään, hänen huolenpidostaan, hänen hyvyydestään. Ja tämä lohduttaa ihmisen sisintä, tämä tyynnyttää, rauhoittaa. Se muistuttaa Jumalan anteeksi antamuksesta. Tämä tuo rauhan ihmisen sisimpään. No sitten sanoin, että toiseksi profetian lahjan tarkoitus on ojentaa ihmisiä parannukseen. Täällä samassa luvussa, ensimmäisen korintolaiskirjan luvussa 14, sanotaan jakeessa 24-25. Mutta jos kaikki profetoisivat ja joku uskosta tai opetuksesta osaton tulisi sisään, niin kaikki paljastaisivat hänet ja kaikki langettaisivat hänestä tuomion. Hänen sydämensä salaisuudet tulisivat ilmi, ja niin hän kasvoilleen langeten rukoilisi Jumalaa ja julistaisi, että Jumala totisesti on teissä. Tätä tuomio-sanaa, jonka kaikki langettavat sisään tulleista ihmisistä, kaikki uskovat, kaikki seurakunnan jäsenet, tämä ei tarkoita kadotustuomiota tai mitään tämmöistä vihaista tuomiota ihmisestä. Muutenhan nämä sisään tulijat eivät lankeisi polvilleen, eivät rukoilisi Jumalaa, eivätkä julistaisi, että Jumala on teissä, vaan he juoksisivat kauhistuneena pakoon ja jäisivät omille teilleen ilman pelastusta, ilman Jumalaa. Ei, se tarkoittaa sitä rakkaudellista ojennusta, joka kutsuu ihmistä parannukseen. Ja siksi nämä, joille se kohdistuu, niin he rukoilevat Jumalaa. He kääntyvät Jumalan puoleen tällaisen rakkaudellisen ojennuksen ansiosta. Jeesuskin sanoi, että katso, minä seison ovella ja kolkutan. Jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, niin minä käyn hänen tykönsä sisälle ja aterioitsen hänen kanssaan. Jeesuskin suhtautuu tällä tavalla. Hän vetää ihmisiä parannukseen, kolkuttaa, odottaa ja rakastaa. No sitten kolmanneksi profetian lahja sisältää opetuksen. Ja niin kuin luin tässä jossakin vaiheessa tästä luvusta, että te saatatte kaikki profetoida toinen toisenne jälkeen, että kaikki saisivat opetusta ja kaikki kehoitusta. Jumala haluaa antaa opetusta, että kaikki tulisivat Jumalan sanalle kuuliaisiksi. Se johtaa meitä Jumalan salaisuuksiin, Pyhän Hengen salaisuuksiin, hänen yliluonnollisiin ihanuuksiinsa. Tämä opetus, jota profetian lahja sisältää. Kun monta kertaa korostetaan sitä, että naisten ei pidä seurakunnassa opettaa, niin ainakin tätä kautta he ihan Raamatun luvalla tuovat esiin opetusta, kun heilläkin voi olla profetian lahjaa ja se voi sisältää myöskin opetusta. No sitten neljänneksi otin esille sen, että profetian lahja välittää johdatusta ihmisille. Se kertoo tulevista asioista sen mukaan, kun Jumalan Pyhä Henki tahtoo niistä kertoa ja niitä paljastaa. Apostolien tekojen luku 21 kertoo Agabuksesta, joka otti Paavalin vyön jakeessa 11. Hän sitoi sillä jalkansa ja kätensä ja lausui, näin sanoo Pyhä Henki, sen miehen, jonka vyö tämä on, juutalaiset näin sitovat Jerusalemissa ja antavat pakanain käsiin. Jumala tahtoi varustaa Paavalia ja siksi hän kertoi tulevia asioita. Profeetta tai profetian lahjan omaava ei voi itse kaivella tulevia asioita ihan näyttääkseen tai muuten uteliaisuutta tyydyttääkseen, vaan hänen tulee puhua se, minkä Herra antaa. Sillä on aina jokin tärkeä merkitys. Ja Jeesus sanoi Johanneksen evankeliumin luvussa 16, jakeessa 13 ja 14, kun hän tulee, totuuden henki johdattaa hän teidät kaikkeen totuuteen. Sillä se, mitä hän puhuu, ei ole hänestä itsestään, vaan minkä hän kuulee, sen hän puhuu
ja tulevaiset hän teille julistaa. Hän on minut kirkastava, sillä hän ottaa minun omastani ja julistaa teille. Tässäkin sanottiin, että Pyhä Henki tahtoo kertoa tulevat asiat, mutta aina on taustalla tämä, että hän on minut kirkastava. Pyhä Henki kirkastaa vain Jeesusta. Hän korottaa vain Jeesusta ja näin myöskin profetian lahjan tehtävänä ja tarkoituksena on kirkastaa Jeesusta ihmisille. No sitten katsellaan vähän sitä, että mitenkä tämä profetian sana tulee ihmiselle. Siinä tulee tällainen Jumalan vaikutus ihmisen sisimpään ja tulee Jumalan antama innoitus. Ihminen lähtee siihen mukaan. Ja jo Jeremian kirjassa luvussa 23 jakeessa 33 sanotaan näin: kun tämä kansa tai profeetta tai pappi sinulta kysyy sanoen, mikä on Herran ennustuksen kuorma? Tämä sana ennustus heprean kielessä on sama kuin sana kuorma. Ja vaikka tässä kielletään käyttämästä kuormasanaa tietenkin väärässä mielessä, siinä mielessä, että se olisi hyvin raskas asia, vaikea toteuttaa sitä, mitä Jumala sanoo, niin joka tapauksessa ennustus ja kuorma ovat sama sana. Ja oikeassa mielessä käsitettynä ennustus onkin Jumalan antama kuorma ihmisen sisimpään. Se tuntuu sellaisena kuormana, eli huolena lähimmäisistä. Todellinen profeetia tarvitsee aina tätä huolta toisista. Hätää sieluista, myötä elämistä. Se tulee tällaisena haluna auttaa lähimmäisiä. Profetia on myöskin, voisi sanoa, että se on Jumalan tunne tai tällainen liikutus. Jumala tuntee, hänellä on tunteita, hän on tunteen Jumala. Ja hän tuntee hyvin syvästi. Kun me olemme yhteydessä häneen, niin mekin tunnemme syvästi hänen ominaan ihan kaikki meistä. Mitä lähempänä olemme häntä, niin sitä syvemmin voimme tuntea. Taivaassa, kun iloitaan, niin mekin iloitsemme. Taivaassa iloitaan yhdestä syntisestä, joka tekee parannuksen. Mekin iloitsemme yhdestä syntisestä, joka tekee parannuksen. Nyt sitten, kun Jumala antaa profetian sanan, saattaa käydä niin, että hän antaa sanan, taikka kaksi, tai lauseen, muutaman sanan, ja sitten profetian lahjan omaava ihminen tuo sen uskossa esiin ja luottaa Herraan, odottaa jatkoa. Mutta kannattaa kuitenkin rukoilla vahvistusta sillekin alulle, että jos se on Herrasta, niin sen voisi puhtaasti tuoda esille. Tai se voi sitten tulla koko sanoma kerralla. Voi tulla ajatus, joka sitten tulisi tuoda esille tällainen vaikutelma asiasta. Voi tulla ilmestys, jollaisista Joelkin täällä puhui. Tulee ilmestyksen kautta sanoma Herralta. Vanhan testamentin aikaan profeettoja kutsuttiin näkijöiksi. Ja se voi tulla näyn kautta, tämä profetian sana. Tai se voi tulla unen kautta. Se voi tulla hyvin monella tavalla. Jobin kirjassakin sanotaan, että Jumala puhuu tavalla ja puhuu toisella. Kuitenkin totta on se, että koskaan ei omaa elämää kannata rakentaa pelkkien profetioiden varaan. Jumalan sana on se, jonka varaan me rakennamme. Profetiat voivat vahvistaa siinä, voivat meitä rohkaista siihen, mutta ne eivät voi olla ainut suuntamerkki meidän elämässämme. Täällähän sanotaan
tässä samassa kyseisessä 14. luvussa ensimmäistä korintolaiskirjettä, jota tässä olemme paljon nähneet. Ja jo siinä edellisessä luvussa, jo 13. viitataan profetian lahjaan. 13. luku ja 9. jae. Tietomme on vajavaista ja profetoimisemme on vajavaista. Meidän profetoimisemme ei ole täydellistä, eikä se ole sellaiseksi tarkoitettukaan. Me emme ole automaatteja, semmoisia levyjä tai MP3-soittimia, jotka toistavat Jumalan sanoja. Herra antaa meidän sisimpäämme profetian ja meidän tehtävämme on tuoda se sitten esille. Ja sen takia profetian sana voi olla vajavainen tai se voi olla osittainen. Se ei välttämättä ole täydellinen. Siinä ehkä ei ole kaikki, mitä tarvitaan tietää. Mutta Jumala voi puhua sitten tavalla taikka toisella. Raamattuhan sanoo, että meillä on aarre saviastioissa. Me olemme epätäydellisiä, mutta Jumala on täydellinen. Pyhä Henki on täydellinen ja hänen ajatuksensa ovat kyllä täydellisiä. Hänen sanansa kyllä on täydellinen. Ja joka tapauksessa profetian lahjan omaavan ihmisen tulee pysyä erossa kaikista puolueista, joita saattaa seurakunnan keskellä olla. Hänen tulee pysyä puolueettomana siellä semmoisessakin tilanteessa, jossa eri puolueet pirstovat seurakuntaa. Muuten hän ei ole uskottava, muuten kaikki kohta huomaavat, että tämä puhuu lihallisesti, hän puhuu jonkin puolueen puolesta. Tässä on haastava tehtävä. Ja siksi sanotaan täällä Jumalan sanassa ensimmäisessä tessalonikalaiskirjeessä luvussa 5 ja kestä 19 eteenpäin. Henkeä älkää sammuttako, profetoimista älkää halveksuko. Mutta koetelkaa kaikki, pitäkää se, mikä hyvä on. No, tietenkään, jos me koettelemme profetian sanoja, arvostelemme niitä, niin meillä ei saisi olla kielteinen asenne yleensä profetoimista kohtaan. Jos me lähdemme profetioita arvostelemaan sillä näkökannalla, että ei profetioita tänä aikana enää voi olla, tai ne eivät voi olla Jumalan puhetta millään tavalla, niin me olemme vääriä arvostelijoita, vääriä koettelijoita. Siksi sanotaan, että ei tule halveksia profetoimista, vaikka kehotetaankin koettelemaan. Kiitos Jumalalle, että meidän ei tarvitse henkeä sammuttaa, vaan me saamme uskoa Jumalaan, joka puhuu meille vielä tänäkin päivänä profetioiden kautta. On sellaisia merkkejä olemassa oikeasta profetiasta. Sellainen merkki on se, että se tahtoo aina uudistaa, virvoittaa, vahvistaa ihmistä. Sen kautta Jumala pysäyttää Jeesuksen eteen. Oikea todellinen profetia ei aja ihmisiä epätoivoon, ei pelkoon eikä ahdistukseen. Edes silloinkaan, kun se kehottaa meitä parannukseen. Edes silloinkaan, kun se tekee sitä, mitä täällä nimitettiin tuomitsemiseksi. Se ei hämmennä koskaan, se ei aiheuta epäjärjestystä seurakunnassa tai hajannusta. Se keskittyy Jeesukseen, Kristukseen, se korottaa Jeesusta, se on sopusoinnussa Jumalan sanan kanssa. Se ei riitele Jumalan sanan selviä kohtia vastaan. Siksi sanotaan ensimmäisen korintolaiskirjan 4. luvussa, että ei yli sen, mikä kirjoitettu on. Se pääasiassa rakentaa, kehottaa ja lohduttaa ihmistä. Myöskään todellinen profetia ei sisällä kieltoa arvostella ja koetella sitä profetiaa. Se heti herättää kysymyksiä, jos tällaista profetian lahjan omaava ihminen sanoo, että tätä ei saa arvostella.
eikä se koskaan työnnä syrjään pyhittynyttä maalaisjärkeä, jonka Jumala on meille antanut. Ystävä, tavoittele profetian lahjaa, sinä jolla se on, edistys sen käytössä, viritä se palavaksi, niin Herra sinua johdattaa. Rukoilemme yhdessä vielä. Rakas taivaallinen Isämme, kiitos siitä, että sinä olet antanut tällaisia yliluonnollisia lahjoja seurakunnan keskelle. Herra, suu, että me kaikki voisimme toisiamme kehottaa ja innostaa, rohkaista käyttämään niitä lahjoja, jotka sinä olet antanut. Herra, opeta meitä myöskin koettelemaan niitä, ottamaan niistä se, mikä on hyvää, jättämään niin kuin ruodot kalasta syrjään sen, mikä on inhimillistä, lihallista. Kiitos, Herra, että sinä elät tänä päivänä. Sinä pidät huolta omistasi. Ei niin vaikeata aikaa tulekaan, että sinä, Herra, et selviäisi siitä, et voisi pitää meistä huolta, pitää meidän uskoamme yllä ja jopa kasvattaa meitä kaiken keskellä uskossa ja rohkeudessa, Jumalan pojan tuntemisessa, Jumalan sanan tuntemisessa. Herra, siunaa jokaista ystävää, joka on kuulolla. Jeesuksen nimessä. Aamen. Tässä kuussa on tarkoitus minun puhua 3 saarnan sarja aiheesta historiallinen hämäys. Se on tavallaan jännityskertomus historian hämärästä ja siitä, miten se on vaikuttanut ja vaikuttaa tänä päivänä meidän elämäämme, sinun ja minun elämään. Tässä on 3 osaa. Ensimmäinen on nimeltään pappi Simon ja professori Semmler. Toinen puhe on nimeltään otsikoltaan Faarao Hatsepsut. Ja 3 on apinaoikeuden käynti. Jos Herra suo ja elämme, niin puhun näistä tämän kuukauden aikana. Ja me kuljemme aina 1500-luvulta alkaen 1900-luvulle. Ja sitä kautta omaan aikaamme näissä 3 seuraavassa tervehdyksessä. Jumalan siunausta sinulle. Jäävät silloin marjat maihin.
Jumalaa.